Ahdistaako? Oman varaston pienvarastot sijaitsevat keskeisillä paikoilla hyvien kulkuyhteyksien varrella. Pääkaupunkiseudulla voit tutustua tiloihimme ja tehdä vuokrasopimuksen Lauttasaaren toimipisteessä. Varastoillamme voit ajaa autolla suoraan lastaustilaan. Käytössäsi on erilaisia työntökärryjä tavaran lastaukseen. Omaan varastoosi pääset oman tunnuksellisen kulkukortin avulla. Varastomme ovat avoinna aina kello 6 iltaan 11. Varastotilamme ovat lämpimiä, siistejä, hyvin valaistuja ja vakuutusyhtiön hyväksymiä. Minimivuokrausaika on vain 1 kuukausi. Tilaa voit vuokrata vain tarvitsemasi neliömäärän verran. Varastotilat ovat niin korkeita, että saat isommatkin kalusteet, kuten sohvat ja sängyt, mahtumaan sinne pystyasentoon. Lisätietoja löydät nettisivuiltamme www.omavarasto.fi. Oma varasto.